Tervetuloa minunkin puolestani Turun yliopistoon opiskelemaan erityisesti kulttuurihistoriaa, jonka opinnot tämä kulttuurihistorian peruskurssi käynnistää. Kulttuurihistorian peruskurssihan on oikeastaan opintojen ensimmäinen kurssi ja kaiken perusta, ja tavoitteena tällä kurssilla on antaa perustiedot kulttuurihistorian tutkimuksen lähtökohdista, näkökulmista ja aikakausista sillä tavalla, että ne antaisivat pohjaa sitten jatkaa eteenpäin opinnoissa. Ja tietysti olemme tietoisia siitä, että kulttuurihistoria ei aina ole koulun historianopetuksessa painopisteenä ja on syytä ehkä virkistää asioita mieleen, mutta ehkä kertoa myöskin jotakin uusia näkökulmia ja lähtökohtia tälle alalle. No, toinen tavoite on tietysti antaa semmoisia yleisiä opintoihin liittyviä valmiuksia jo tässä vaiheessa, ja sen takia tässä kulttuurihistorian peruskurssilla on paljon myöskin tämmöistä interaktiivisuutta tai tässä harjoitustehtäviä. Joudutte tekemään muutamia tämän kurssin aikana, ehkä kirjoittamaan hiukan jo kurssin kuluessa, ja samalla sitten myöskin joutuu lukemaan tekstejä, tutkimuksellisia tekstejä, ja sitä kautta pääsemään sisään oikeastaan siihen, miten myöskin luetaan kulttuurihistoriaa. Ja mä toivon tosiaan lämpimästi kaikki tervetulleeksi, ja toivon, että tämä kurssi antaa paljon ideaa ja inspiraatiota jatkaa eteenpäin opinnoissa.